Moi! Me mennään nyt tänne ulos lenkille, kun ei oikein muuta katsomista. Mä en ymmärrä niitä ihmisiä, jotka käy tallella jossain lenkillä, kun tää on niin liukas, tekee koko ajan perseellä. Ja sit niinku... Niin, ja sit, no, me nyt mennään kattoo yhtä meidän luokan vammasta tyyppiä. Ei no, tavallaan... Ei sitä saa sanoa niin, hei. Niin. Jaksetaanko me mennä? Ei. Mä oon vähän laiskat rue, hei. Ei me mennäkään sinne, me mennään vaan kävelemään. Koska tylsyys. Hei, pitäisikö munkin ottaa hei Instaan kuvia? Joo. Oi, ota. Oikeesti hirveitä pissiksiä kaikki. Niin ottaa tää vitu kuvia. Jos se vitu lenkillä silleen Tai sitten kun ei jaksa nää lenkkejä, niin menee Hesburgeriin. No niin. No kyllä mäkin tietty menisin, mutta... Tosin en mä kyllä lenkkeile, joten vähän vaikea mennä Hesburgerinkaan. Niin. En mäkään lenkkeile, eikä täällä oo Hesburgeri. Tää Töysän 7 peeti niin paska. Eikä täällä ei poisteta ketään. Täällä ei oikeesti oo ketään. Kaikki on se siellä kuolla Teemu ja se siellä kuolla roikkuu se... Joo, kuolla. Eikö noi sais sanoa? Tälle, no niin ei saiskaan, mutta... Ei saa sanoa kestä. Sovitaan, että sitä... Sitä ei oo sanottu. Joo, niin. Täällä on kumminkin tällaiset, ketään ei voi vangita, täällä ei oikeesti ketään. Niin, ajatelkaa, tää on tämmöstä, me ollaan täällä susien keskellä. Kattokaa siis nyt. Täällä on oikeesti susia, ja täällä ei oo mitään. Ja me tullaan tänne kuvaa videoita, että me saatais katsoa. Ei, tuolla on joku. Kylpy. Okei, me ehkä lähdetään tästä, koska tuolla kävelee joku musikota. Kävelee joku. Joo, mä käyn tänne. Mennään tonne päin. 30. Mennäänpäs. Mitä? Pelkäät Joo, sä? pelkään, koska mä vihaan susia. Joo. Tossa on rajoitus 30. Joo, varmaan muutu 30, harmillista. Täällä oikeesti oo mitään. Mä olisin mieluusti mennyt 60, mutta ei sitten. Tää on ihan hirveetä. Joo, niinhän tää on. Täällä korvessa mennään, täällä on mitään. Oi vittu. Kaaduin. Joo, näinhän se mennään. Joo. Mennään takas päin, koska... Mä en jaksa lenkkeillä, eikä mä uskalla. True on liian laaja. True läski. Niinpä. Pitäis päästä... Kattokaa, muistakaa käydä tsiikaamassa meidän blogia, koska siellä ei oo lukijoita. Niin. Pakko myöntää tämä totuus. Tämä karmiva totuus. Pakko myöntää. Varmaan sen takia, kun me ollaan niin... Me ollaan niin pro. Niin. Ei se seuraa meitä. Kattokaa. Joo. Mä lähden sitä niin, metsästää koiraa mennä sitä karkuun. Mistä on hirveetä. Siis tässä on täällä kerriä, kun me mennään täällä keskellä oikeesti. No nyt se onneksi lähti pois, mutta... Pidät sitä. Silleen aika mukavaa. Noniin, lenkillä. Ei sulla näy enää noin kauan. Ei vittu. Jalkasta! Ei kuulunut. Näinhän se menee, hei. Täällä on ihan paskaa. Koska kattokaa nyt, tämä on ihan kiiltelee, kun tää on niin vammaisen jäistä. Tai siellä kamerassa näkyy. Niin no, kyllä täällä jotenkin näkyy, eikö näykin? Tuolla ei jotenkin lenkistä, mutta... Tää on ihan hirveen liukasta. Niin. Me mennään nyt kattoo yhtä syytä, miksi pitää lenkkeillä. Se on Mimmun koira. Joo. Kyllä. Älkää ikinä ostako koiraa, jos se on jossakin läskeä tulee, joka ei jaksa lenkkeillä. Niin. Moi Pulla. Moi Pulla. Pulla. Moi. Pulla on tällainen huskin ja malamuutin sekoitus. Se on vähän pieni vielä. Vaikka onkin jo 2-vuotias. Joo. No, meidän pitää nyt sit varmaan lopettaa. Joo. Mut moi!